Kohta sattuu. Mitä sinulla on siinä? No minulla on täällä tämmöisiä erilaisia väkeviä kastikkeita, kuten tabaskoa. Sitten minulla on täällä tämmöistä Texas-pete-kastiketta, jota käytetään esimerkiksi vinkseissä ynnä muissa. Sitten minulla on täällä tämmöistä Blairsin kastiketta. Tämä on nyt Ultra Deathia, että koska tämä on 20-vuotis juhlaversio, niin tässä on 20% enemmän väkevyyttä. Ja tämä oli muistaakseni luokkaa noin 1,1 miljoonaa. 1,1 miljoonaa skovilleja. Sitten meillä on täällä tämmönen pieni ja pippurinen pullo, jossa on Toxic Waste-nimistä soosia. Pullon kyljessä lukee 2500 kertaa tulisempaa kuin tabasco. Todella tulista, todella vaarallista. Pyydämme olemaan varovainen. 6,4 miljoonaa skovilleja. Ja saa käyttää ainoastaan niin kuin ruoan seassa, ei sellaisenaan. Laimennettuna. Niin. Mutta meitähän ei tällaiset kiellot kiinnosta. Ei. Ei. Ja laitetaan pullot tuosta vaikka nyt järjestykseen sitten. Näin. Tulisuus menee arvioidusti tällä linjalla ja otetaanpa tuosta vaikka hiukan tabaskoa nyt maistiaisina, niin katsotaan mitä tältä. Otetaan tuommoinen reilu annos tästä ja maistetaan. Tapaskon tämä maku on tämmönen hyvin etikkaisen main makuinen. Tässä varmaan on hiukan, muistaakseni tämä on valmistettu jotenkin made of vinegar, kyllä näin on, ja punaista pippuria suolaa. Tää on ihan hyvä peruskastike. Löytyy myös habanero-versiona ja tulisuus 200 000 skoville. Ja sitten löytyy tämä miedompi versio, joka on tehty sitten näistä ihan normi jostain aina Turkin pippureista muistaakseni, semmoinen miedompi malli. Sitten on tämä Texas Pete kastike. Korkataanpa tämä, en ole tätäkään nyt ennen maistanut. Tämä on siitä kanssa tuollainen. Hyvä, tätäkin löytyy muutamaa eri tulisuutta sitten. Tämä oli nyt varmaan sitä keskitasoa muistaakseni. Tuosta vähän vielä. Tätä tosiaan vinksien kanssa tulee syötyä. Ja maku on jonkin verran tulisempi. Tässä ei ole ilmeisesti ihan yhtä paljon käytetty etikkaa seassa, mutta lievästi tulisempaa kuin tuo aikaisempi. Sitten tämän Blairsin kastikkeista löytyy myös monta eri tulisuutta. On siellä hyvin miedossa päässä on kaikkia Sweet Deathia ja se normaali on se Original Death, se on kanssa melko väkevää, se on tuolla, mistä voi laittaa niinku jauhelihakeiton tai jonkun sekaan silleen muutamia pisaroita, ei nyt vielä mitään niinku järkyttävän tulista tavaraa, mutta voisi semmoselle eitsili päälle olla. Joo. Itsehän laitan sitä ihan lasagnen päälle ja sun muualle jo ihan sille kaadellen vain. Ja tosiaan tässä nyt on sitten tätä Blairsin Ultra Deathia, jossa on se 1 miljoona ja rapiat skoville. Ja ihan vaan nyt varmuuden vuoksi, niin aion hieman pienentää tätä
tätä maistiaisannosta tällaiseksi. Ja ei muuta kuin ääntä kohti. Alkumaku on aika semmonen pippurinen. Tosi semmonen niinku tuju tuntuu oikeella hengityksessä ja sitten tää polte alkaa nyt pikkuhiljaa levimään tänne ympäri suuta. Huhhuh. Tulee vähän semmonen. Joo. Sylki alkaa vähän eryttymään ja ja voisiko luulla, että on oikeasti polttaa, niin sitten vaan se pikkuhiljaa koko ajan lisääntyy ja semmoinen pien pistele tuossa kielen päällä. Päin tulemaan ja vesi alkaa tulee vähän silmiin jo ja ei tässä mitään tosiaan vähän hengitellään ja näin ja tässähän ei nyt tietysti, jos polttelee hirveästi, niin kannata mitään perusvettä ruveta juomaan ainakaan päälle, että se on se viimeinen virhe, kun silloin se leviää vaan mielellään tai vaaleita leipää, mielellään vaikka jotain piimää, kun ne paksu, mitä saa niinku, maito menee liian helposti suusta, alas, että piima olisi ehkä parempi, että se rauhoittaa ja on mielellään kylmää. Ja jogurtti. Jogurtti on kanssa ihan hyvä. Myöskin sitten vatsalle, koska jos näitä nyt paljon syö, niin se voi vatsassakin tuntua sitten joka. Mutta joo. Täälläkin on ollut maassa vähän jo polttelee, mutta mä luulen, että nyt alkaa se pahin polte olemaan jo tästä ultradetistä. Oikeastaan toinen lusikallinen ei varmaan tuntuisi enää missään, mutta joo. Huhhuh. Näin. Ja näin. Polte alkaa pikkuhiljaa vähenee sieltä. Jees, ja nyt kun on ultradehdit tossa maisteltu, niin sitten vielä lopuksi tämä toxic waste. Ja kun pullon kokokin jo ehkä kertoo, että kyseessä on aika tulista tavaraa. Tätä en viitti ihan enää lusikkaan kaataa, koska mä luulen, että tätä ei ole ihan tarkoitettu sille nautittavaksi. Mutta mulla on täällä tämmönen hammastikku, jonka kärkeen voitais täältä vähän dippailla. Hosta tuli tohon. Ei muuta kuin nassuu vaan. Joo. Tosiaan tää hammastikun kärjellä ja pyöräytetään se tohon kielen pintaan nyt. Tässäkin toi maku on vielä enemmän sellainen niin oikein pippurimainen ja tää ei kyllä enää mitään hirveän hyvän makusta. Se täytyy sanoa, että tää ottaa tosiaan jo aika paljon hengityksenkin. Huhhuh. Tää on maku aika hirveä nyt kun tätä nieleskin, niin se valuu pikkuhiljaa tänne kitalakeen ja ei oo tosiaan mikään hyvä makunen nyt polttaa niinku tuolla nielussa jo aika paljon. Se on niinku tosi kuuma polta. Naamassa vähän kielmöimään ja no jännä olla, että naama niinku puutuu. Itse asiassa hengitys on aika vaikeeta ja puoltaa ulospäin, niin kieltä oikeesti polttaa tosi paljon. Tuntuu täältä niinku
naama puutuu ja... Puhaltaminen ei ota aika asiaa. Maku alkaa jo häipenee vähän ja... Ihan tällä niinku... Koko naama kihelmöi sille... Vesi valuu silmistä. Puhaltaminen ei ota kyllä yhtään. Aina tulee se sama ajatus. Miksi mä tein sen taas? Mä tein varmaan näkyvinkään. Vesi valuu silmistä ja... Meidän lukkakin puhaltaa ja... Lunsaa, nää on kyllä ihan hyviä jos... Pitää katsoa, että jos tää on jäänyt sorviin, niin ei kannata silmiä ainakaan pyyhkiä sen kanssa. Mutta se jännä, täältä on niinku posket tärisee sillä ja puutunut. Vähän niinku ne lihakset tavallaan niinku... Sitten vielä puutuneet, jotta tulee tuohon. Ehkä siihen pesu aika hyvin, on ihan suositeltava. Joo, varmaan. Tommosen käsittelyn. Tommosen aineen käsittelyn jälkeen. Voi muuten tulla ikäviä yllätyksiä. Nimimerkillä kokemusta on. Te uskotasko niistä? Hingetään sen setäs huonoa tietysti, että jos on sitä mennyt hirveästi nialuista ja niistä, niin jos se menee tuonne nenälimakalvoille, niin... Niin hyvää päivää. No, ainakaan tämä polte ei enää pahene, että tämä niinku... pysyy tässä varmaan vielä jonkun aikaa. Joo, tuossa on totana niin... Aikas pitkäkeltoinen, kestoinen polte tuossa toksikoestissä. Näin, mutta... Selvittiin kumminkin ihan kunnialla tästä kaikesta. Luulen, että juon tähän nyt päälle varmuudeksi tai maitoa tai jotain, että vattaa sitten vähän rauhoittuu, ettei tuu sit huomenna aamulla semmoista tulipalo laavakakka ja afterburnerit päälle, niin kylläpä nyt rupeaa jo helpottaa. Tätähän ei enää EU:ssa saa myydä, eli EU-laki kieltää tämän myymisen, että jos sitä jostain saatte, niin suosittelen vaan siinä lifetime kokeen. Tuosta tulisempaa ainetta ei oikein enää mistään helpolla sitä löydä. Kiitoksia ja moi moi!